Tervetuloa Bitcoin-keskuksen YouTube-kanavalle. Tällä kertaa me vastaamme katselija kautta kuuntelija toiveeseen ja puhumme Cardanosta. Cardano herättää paljon mielipiteitä sekä puolesta tai vastaan. Ja kyseessä on tällainen edellisen altcoin-huuman yksi suurimmista suosikeista ja se kiinnostaa yllättävän paljon myös aloittelevia pien Saimme tästä XRP ja Ripple-videostamme mukavan palautteen nimimerkiltä Young Phil. Hemmetin hyvä paketti, jos jatkatte saman mallin, kun suomalaiset tajuu krypton seksikkyyden, niin teidän kanava tulee boomaa kovaa. Olisiko seuraavaksi Cardano katsottavaksi? <coughs> Jengi hehkuttaa sen teknologiaa ja tulevaisuuden asemaa. Joo, tosiaan toivotan, että kanava tulee boomaamaan kovaa, kuten Young Phil sanoo. Ja kiitoksia tästä palautteesta, ja nyt tässä on sitten Cardano asiaa ruudulla. Tosiaan, jos tykkäät Bitcoin-keskuksen videosta, niin käy antamassa peukkua, ja kirjoita vaikka mukava palaute, se motivoi aina meitä tekemään videota lisää, ja tietysti tulee kanavan tilaajaksi, eli subscribea. Siirrytään sitten asiaan, ja käydään läpi, että mikä tämä Cardano nyt oikein on ja onko siitä nyt sitten sijoituskohteeksi vai ei. Muistathan, että Bitcoin-keskus ei jaa täällä sijoitusvinkkejä, eli pyrimme kertomaan puolueettomasti neutraalisti informaatiota kaikista kryptovaluuttaprojekteista. Ja sitten jos olet kiinnostunut Cardanosta, kuten tuo nimimerkki Young Phil, niin sitten teen tämän videon pohjalta omat johtopäätöksesi ja pohdiskele sitten, että kannattaako siihen sijoittaa vai ei. Aloitetaan asettamalla Cardano ensin oikeaan paikkaan kryptovaluuttojen maailmassa. Kuten moni varmasti tietää, niin Bitcoin aloitti kryptovaluuttojen ensimmäisen sukupolven. Tuossa reilu viisi vuotta sitten Vitalik Buterinin ideoima Ethereum aloitti toisen sukupolven, eli Ethereumissa tuli ensimmäinen tällainen tunnettu alusta ohjelmoitaville älysopimuksille ja näille hajautetuille applikaatioille. Cardano kuuluu samaan kategoriaan kuin Ethereum, eli puhutaan tällaista platform-kategoriasta. Muita kilpailijoita tässä ovat tunnettu esimerkiksi EOS, Tron ja Tesos. Cardano ei ole kuitenkaan ensimmäistä eikä toista sukupolvea, vaan puhutaan tällaista kolmannen sukupolven platformista. Ero on siinä, että ei tarvita enää fyysisiä louhintalaitteita ja nämä Ethereumin ja Bitcoinin skaalautuvuusongelmat on ratkaistu, eli Puhutaan jopa sata, satoja kertoja ö, paremmasta kapasiteetista. Cardano ei siis kannata vertailla esimerkiksi bitcoiniin tai litecoiniin tai muihinkaan tällaisen valuutan roolin tarkoitettuihin kryptovaluuttoihin. Tämä platform on vähän kuin IOS vastaan Android, eli puhutaan siis sovelluksille käyttöjärjestelmistä. Cardanoa kuuluu tosiaan verrata sitten näihin muihin platformeihin ja näistä eroista näihin vielä palataan hetken päästä. Ähm, Cardano-ekosysteemissä oleva token on nimeltään ADA, eli et siis osta Cardanoa, vaan ostat ADA-tokenia. Kyse on siis tokenista ja näillä muillakin platformeilla on oma vastaava token, joka toimii samalla idealla. Eli ADA on hieman kuin virtuaalista bensaa, eli sitä käytetään transaktiomaksuihin ja kaiken näköisen arvonsiirtoon, mitä nyt Cardano-loketussa on tarvis. Koska kyse on proof-of-stake-konsensus algoritmilla toimivasta järjestelmästä, niin sitten mukaan tulee myös teikkaus ADA-tokenilla ja tämäkin selvitetään tuossa hetken päästä tarkemmin. Oikeastaan kaikki kryptovaluuttaprojektit henkilöityvät aina johonkin tiettyyn tyyppiin, joka toimii ikään kuin äänitorvena ja esimerkiksi sitten antaa haastatteluita projektiin liittyen. Bitcoin on yksi harvoista, jossa näin ei ole. Bitcoinilla ei ole mitään toimitusjohtajaa tai muutakaan pomoa, mutta Cardanolla on ja hän on kuvassa näkyvä Charles Hoskinson. Hoskinson on pitkän linjan ammattilainen, erittäin fiksu mies, matemaattisesti lahjakas tyyppi ja todellakin tunnettu tästä ulkonäöstään tuuhasta parastaan usein esiintyy myös silmälasit päässä. Hän on vasta 33-vuotias, mutta ehti nyt olla jo nuoresta iästään huolimatta monessa mukana. Oskin on ollut kryptovaluutta maailmassa jo tuossa vuodesta 2011 ja oli alussa etenkin louhinnassa mukana. Hän on perustanut erilaisia kryptovaluuttaprojekteja ja liittyi myös Ethereumiin mukaan tuossa 2013, eli Vitalik Buterin ei perustanut Ethereumia itse, hänellä oli sellainen ydiryhmä siinä, missä oli monia merkittäviä kryptomaailman henkilöitä, ja yksi heistä oli Charles Hoskinson. Lopulta Hoskinson ajautui hieman eri raiteille projektin kehityksen kannalta, ja joko erosi tai sai monoa vähän riippuen lähteestä. Vossa 2015 muistaakseni tämä tapahtui. Ja silloin äh, Hoskinson sitten siirtyi eteenpäin ja perusti ystävänsä äh, Jeremy Woodsin kanssa tällaisen firman IOHK, Input Output Hong Kong. Kyseessä on siis teknologiakehitysyhtiö. Ja se vastaa tällä hetkellä on siis koodaamisesta käytännössä. IOHK, tässä on kuva sen nettisivusta, on myös vastuussa esimerkiksi tuosta Daedalus-lompakosta, ja on tehnyt myös kehitystyötä Ethereum klassikin suuntaan, ja tässä on pari muutakin projekteja, mitä on näkyvissä. IOHK ei ole tarkoitus vetää kardanoa ikuisesti, Yhtiön sopimus on muistaakseni vuoden 2020 loppuun asti, jonka jälkeen sitten Cardanus säätiön pitäisi ottaa ohjat. Eli Cardanus säätiö, IOHK ja sitten kolmas tällainen tärkeä palanen on Emurgo, joka toimii business partnerina. Eli tämä on tavallaan Cardanon tausta, että siellä itse sitten kun mennään tuohon ADA-tokeniin, niin, niin sehän syntyi ICOsta vuonna 2017, jolloin oli tämä ICO-boomi. Ja suurin osa näistä kolmannen sukupolven platformeista on myös järjestänyt on tuossa 2017 paikkeella. Ja se mikä oli ää, tässä Cardanon ICOssa huomioitavaa, niin puhuttiin Japanin ethereumista. Eli Hoskinsonilla on paljon suhteita sinne, ja alussa 95 prosenttia suurin piirtein sijoitteista oli aasialaisia. En muista, oliko vielä lähes 100 prosenttia tästä sitten japanilaisia, eli hyvin vahvasti tuonne nousevan auringon maahan ke keskittynyt projekti oli silloin. Yhden ADA-tokenin hinta oli ICOssa vain 0,0024, kurssi kurssihan nousi parhaimmillaan tuossa altcoin-huumossa jopa 1,3 dollariin. Eli jos olit Adam ICOssa mukana tai ensimmäisiä sijoittajia, niin teet hurjasti rahaa. Mutta nythän sitten puhutaan kurssia on vain viitisen senttiä, eli Ada on pudonnut noin 95 prosenttia kurssihuipustaan. Mainitaan sitten, Bitcoin-keskus pyrkii aina olemaan neutraali näissä analyyseissa, niin mainitaan, voit etsiä YouTubesta Chico crypto ja hakea Täältä noin kuukauden takaa videon, mikä on tällainen Cardano, Ada, Shelly, Delay, Laisti, Seat, Big Siinä on kaiken näköistä, mitä kuohunta on Cardanon kulisseissa. Siellä on vähän, vähän lakitupaan menty ja, ja tuota, noista Shellistä tulee vähän kohta lisää niin sen viivästymisestä sun muusta. Eli myös negatiivisia juttuja mahtuu Cardanon historiaan, voit ne tsekata sieltä itse. Ja me siirrymme nyt sitten tässä videolla tekniseen asiaan. Cardano perustuu teknisesti tällaiseen kaksitasoisen arkkitehtuurin, jossa on Cardano Settlement Layer ja Cardano Computation Layer. Eli se te teknologiassa on erotettu selkeästi tämä. Settlement Layer tarkoittaa tavallaan sitä osuutta, missä, missä kaikki. Transaktiot käsitellään ja sitten se las, laskenta siitä on erotettu kokonaan erikseen. Ja sitten kolmantena tavallaan ä, tällaisena elementtinä ovat sitten sidechainit. Eli tämä voi tarkoittaa muita lohkeet, jotka sitten pystyvät kommunikoimaan Cardano kanssa. Tämä CSL, CCL ei hirveästi tavikselle kerro mitään. Ja jos haluat tutustua paremmin, niin cardano.org kautta why. Why we are building Cardano? Täältä löytyy kaikki designing in layers, täältä löytyy kaikki Cardano computation layer, miksi, miksi nämä on tehty ja kaikki oikeastaan tämä koko Cardanon rakenne perustuu siihen, että tavallaan miten, miten pystytään tätä järjestelmää kehittämään tulevaisuudessa ja miten tavallaan se voi varautua siihen, että kun taas kahden vuoden, kolmen vuoden, viiden vuoden päästä nykyiset jutut eivät toimi niin miten voidaan sitten muuttaa komponenttia ilman, että koko systeemi on sitten sekaisin. Ja voidaan esimerkiksi kysyä, että onko nyt kun katsoo tuota Ethereumin taistelua päivitystä 2.0 verisen onko Ethereumissa nämä asiat oikein hyvin huomioita ja välttämättä ei ole. Yksi Cardanon tavaramerkeistä voisi sanoa on nimeltään Ouroboros. Ja jos et tiedä mistä on kyse, niin kyse on siis Cardanon Omasta Proof of Stake konsensusalgoritmista. Eli kuten oli tuossa jo alussa mainittu, niin Cardano kuuluu siis tällaisen kolmannen sukupolven platformien kategoriaan. Se tarkoittaa sitä, että Cardano ei käytä tällaista perinteistä louhintaa, jota esimerkiksi Bitcoin käyttää ja vielä toistaiseksi Ethereum käyttää. Kaikki tällaiset Proof of Stake ratkaisut. Niistä on hieman eri versiota, esimerkiksi monelle saattaa olla tuttu Delegated Proof of Stake, jota käyttää esimerkiksi EOS ja Tron. Nämä ovat käytännössä nousseet de facto standardeiksi tällaisten kolmannen sukupolven ekosysteemeissä. Cardano tosiaan kutsuu omaa ratkaisua nimellään Ouroboros. Ja tällaisessa Ouroboros-järjestelmässä käytetään termejä, mitkä voivat tulla vastaan Epoch, joka on tällainen suuri aikayksikkö, päivät, pari, ja ne ovat puolestaan pilkottu slotteihin, jotka ovat noin parinkymmenen sekunnin mittaisia aikayksiköitä. Ja näihin palataan hetken päästä tarkemmin. Tässä on Bitcoin-keskuksen artikkelissa hyvä YouTube-klippi Explaining Ouroboros. Jos haluat mennä vähän syvemmälle tähän ja vielä pohtia sitten, että miten se eroaa muista postratkaisuista, niin Tosiaan, koska Proof of Stake-järjestelmissä ei ole louhintaa, niin sitten idea on siinä, että valitaan tällaisia lohkoketjun validaattoreita niiden joukosta, jotka holdaavat sitten kyseistä tokenia. Idea tässä taustalla on se, että jos holdaat paljon kyseisen järjestelmän toukenia, niin tietysti sinulla on sitten insentiivi hoitaa hommat hyvin, koska jos tokenin arvo romahtaa sitä jotakin, tapahtuisi, niin sitten tietysti omat holdauksesi romahtaisivat arvoltaan, ja kukapa nyt haluaisi ampua itseään sitten jalkaan. Kardanossa sitten näitä validaattoreita kutsutaan nimellä Slot Leader, ja nämä slottien tuottajat vaihtuvat aina uuden tällaisen epok-aikayksikön kohdalla, eli nyt puhutaan muutamista päivistä ja slottien tuottajat valitaan tässä Cardan järjestelmässä satunnaisesti, puhutaan tällaisesta staking poolista, eli vähän niin kuin tällainen puuli on esimerkiksi Proof of Workissa, niin staking pool on sellainen, että useampi ada tokenin holda ja voi sitten yhteen pooliin laittaa nämä tokeninsa, ja sitten ne ikään kuin niputetaan yhteen ja sen poolin vetäjä sitten kilpailee siitä, että pääseekö hän slot leaderiksi Tärkeää on ymmärtää se, että nyt kun eletään toukokuuta 2020, niin lainausmerkeissä oikea Cardanon mainnet, eli tällainen Shelly-nimellä kulkeva vaihe, se on edelleen julkaisematta. Eli nykyinen Cardanon järjestelmä käyttää kyllä tuota jo ouroborosta, mutta se käyttää sellaista ähm, ei-lopullista versiota, ja tämä steikkaus tapahtuu tällä hetkellä, Testnet-ympäristössä. Palataan tähän roadmappiin vielä hetken kuluttua tarkemmin, mutta tämä on sellainen tärkeä pointti, että vielä, vielä ei nyt tosiaan Adatokenilla äh, steikkailla, vaan nykyistä Cardano-systeemiä sitä pyörittävät nämä Cardanon tavallaan kehitystiimin jäsenet, ja se on ikään kuin Voisi ajatella, että fillari, jossa on apupyörät ja apupyörät on vielä paikallaan, niin nyt ollaan juuri siinä vaiheessa, että niitä apupyöriä ollaan poistamassa ja sitten tuo kardan lohkeet alkaa toimia, kuten se sitten loppupeleissä toimii. Cardano-projektista etsii tietoa, niin tulee jatkuvasti esille termit scalability, interoperability ja sustainability. Katsotaan vähän sitten seuraavaksi, että mistä on nyt oikein kyse. Gardner ei halua yksinkertaisesti vaan ratkaista sitä, että nyt lohkoketjussa kuluttavat vähemmän, vaan se tarjoaa ainakin Charles Hoskinsonin mielestä suorastaan ylivertaisen skaalautuvuuden tiedonsiirtonopeudessa. Ja tämä ratka ongelman ratkaisun on tällaisella RINA-teknologialla ja tarkoittaa hieman yksinkertaisettuna sitä, että kaikkia lohkoketjun transaktioita ei tarvitse kuuluttaa jokaiselle verkon noodille ja käytän tällaista pruning- ja subscription-metodia, Jonka avulla, avulla tavallaan sitä dataa saadaan karsittua. Jos tätä dataa ei saataisi pilkottua mitenkään tällaisen osin, niin käytännössähän kävisi niin, että jos yritetään lähettää verkossa hillitön määrä transaktioita, niin yksinkertaisesti tietoliikenneverkkojen fyysiset rajoitteet tulevat jo vastaan. Jos haluat tietää kardanuskaalatavuudesta lisää, niin bitcoin-keskuksen oppaassa on jälleen voimittu kaikille teille. Hyvä video, Charles Hoskinson kertoo siitä, Future Scalability, niin ymmärrät, että mistä on kyse. No, interoperability, sana, hieno sana englanniksi, en tiedä mikä on um, hyvä suomennos, tarkoittaa käytännössä sitä, että Cardano haluaa rakentaa tällaista lohkoketjujen internetiä. Eli sen teknologian voisi toimia niin kuin ikään kuin tällaisessa tuomarin roolissa useille eri lohkoketjuille, jotka sitten tavallaan Cardano olisi se viimeinen vahvistaja. Ja Charles Hoskins on puhuu tällaista cross-chain transactions jutusta, niin puhutaan hieman sama asia, mitä jo esimerkiksi nyt salamaverkkoteknologia tarjoaa sitten Bitcoinin ja on tällaiset atomic swapit, eli salaman nopeat siirrot eri lohkoketjussa toisen. Sitten tämä sustainability tarkoittaa sitä, että miten Cardano tavallaan on valmistautunut siihen, että miten tätä koko järjestelmää ylläpidetään. Ja Cardanon ideana olisi luoda tällainen oma rahasto. Tällaista vähän vastaavaa on esimerkiksi Dash käyttää, että jonne uusista ADA tokeneista, kun niitä loitaan, niin sitten sijoitetaan. Eli Cardano on tavallaan, ää, tämä ehkä sopii tuohon äskeisen aiheeseen, että koko Cardano-projekti on rakennettu siten, että katsotaan seuraavia niin kuin ky kymmentä tai kymmeniä vuosia todella pitkälle eteenpäin. Sitten tärkeä aihe, eli Cardano Roadmap. Tuossa tuli jo aiemminkin mainittua vähän sitä, että Cardano ei tosiaan ole vielä, ei ole itse asiassa lähelläkään sitä lopullista vaihetta, mitä projekti tulee olemaan. Charles Hoskins on ottanut Cardano kanssa tällaisen hyvin akateemisen lähestymistavan, eli nyt rakennetaan jotakin todella laadukasta, tutkittua ja kestävää juttua, mutta se on sitten, todellakin ottanut oman aikansa. Tällä sivusta, kun Roadmap.com näkyy, Cardanossa on viisi tällaista vaihetta, jotka joiden nimet tulevat hi kuuluisista, hi tai en tiedä, onko ne nyt kuuluisia, ainakaan itselleen hirveän tuttuja, mutta historiallisista henkilöistä, ja Byron, Shelley, Goguen, Basho ja Voltaire, ainakin jälkimmäinen nimi kuulostaa tutulta. Ja nyt ollaan tällä hetkellä tuossa Shelley-vaiheessa menossa, ja kuten tästä näkyy, niin periaatteessa tuo Byron olisi pitänyt loppua jo noin vuosi sitten, ja koko tämä paketti olla 22, 2020 vuoden loppuun valmis, mutta käytännössä nyt ollaan suurin piirtein vuosi ainakin jo myöhässä. Tässä Bitcoin-keskuksen oppassa on hyvä YouTube-video, voit katsoa, siinä on tuo Cardano roadmap käsitelty. Ja tosiaan nyt ollaan siirtymässä tuosta Byronista Shelly-vaiheeseen, ja puhutaan, että nyt tulee tämä Shelly Mainnet, ja siinä sitten aktivoidaan tämä, että ADA tokenin sitten voivat ottaa pikkuhiljaa tämän lohkoketjun haltuunsa, ja tulee sitten tämä steikkaus mukaan. Eli nyt tätä steikkausta suoritetaan parhaillaan testnet-ympäristössä. Ja Kuten tuossa tulikin jo hetkistä mainittua, tuo vertaus, että on fillari ja apupyörät. Cardano suoritti helmikuussa 2020 onnistuneesti tärkeän hardforkin, tässä kuvassa näkyy. Eli Ouroboros tuo aiemmin mainittu Proof of Stake konsensusalgoritmi, se päivittyy. Ja nyt otettiin tärkeä askel, nyt ollaan juuri tuossa, että missä tässäkin kuvassa näkyy Byron retirement. Eli nyt, nyt alkaa se Cardano Shelly-vaihe, Byron on päättynyt ja nyt sitten, nyt sitten aletaan rokkaamaan huolella. Ja kannattaa sekkäillä tuota Cardanon Roadmapia. Ja nyt ollaan todellakin kriittisessä vaiheessa ja nyt kun tuo Shelly sitten äh, tulee lopulla, lopulta ulos ja tavallaan täydellä <coughs> voimalla ja steikkaus tulee, niin sitten alkaa Cardanossa tapahtua, ja se vaikuttaa varmasti myös tämän ADA tokenin kurssiin ja kaiken näköiseen kohuun uutisointiin. Eli seuraalle huolella Cardanon roadmapia, ja isossa kuvassa ymmärrä se, että tosiaan homma on vielä vaiheessa. Koska Cardano on tosiaan vaiheessa, niin mielestäni vertailu kilpailijoihinkin on myös hieman hankalaa. EOS Tron ovat olleet mainnettinsä kanssa ulkona jo kaksi vuotta. Ethereum on ollut tosiaan jo yli viisi vuotta kaikki nämä puskevat dappia ja älysopimusta ulos koko ajan, ja Cardano on siis selkeästi takamatkalla. Kaikki käyttävät todellakin nykyisin nämä kolmannen sukupolven platformit Proof of Stakeä, eli sanotaan, että suurin piirtein niin kuin ollaan samalla ballparkilla kapasiteetin suhteen, ja Ethereumkin siirtyy sinne tuon 2.0-versionsa myötä. Tässä on video Bitcoin-keskuksen oppaasta, missä on hyvä Cardano vastaan Ethereum-keskustelu. Tsekkaapa se. Tuo Ouroboros eroaa hieman esimerkiksi EOS ja Tronin käyttämästä Delegated Proof of Stake ratkaisusta. Tuossa Dan Larimerin deposissa on hyvin pieni määrä delegaatteja. Ja niitäkin sitten token holdejat äänestävät samalla tavalla, niitä on 21-22 kappaletta. Ja Cardanossa sitten tässä puhutaan tällaista steikkauspuolesta, jota voi olla vaikka tuhansia ja sitten se verkko arpoaa uudet validaattorit näiden epokkien jälkeen, mistä oli puhe. Toinen merkittävä ero, kun nyt mietitään, että miten Cardanon eroaa kilpailijoista, niin tulee ohjelmointikielestä. Eli puhutaan siitä ohjelmointikielestä, jolla nyt sitten kaikki vaikka älysopimukset koodataan. Eli Ethereumin käyttämä Solidity ei ole kaikkien ohjelmoijien mieleen ja se tarjoaa aika paljon... Se on vähän tällainen wild waste, ihan niin kuin antaisi lapselle ladatun haulikon käteen, että se tarvitaan aika paljon mahdollisuuksia tehdä isoja virheitä ja, ja niin kuin ampua sitten hauleja minne sattuu. Karano on kehittänyt itse bluetooth joka muistaa aika paljon tuota Haskelia, jolla se koko tavallaan se framework on koodattu. Ja paljon on sovelluskehittäjää, joille se on sitten jotenkin tutumpi, selkeämpi vaihtoehto luoda älysopimuksia, mutta sitten jos mietitään, että sanotaan että Tron näistä kilpailijoista, niin se käyttää Ethereumin tavoin solidityä. tässä on tietysti se etu, että esimerkiksi Tron voi nyt sitten rekrytoida Ethereum-kehittäjiä ja, ja sanoa, että nyt jos Ethereumissa on kapasiteettiongelmia, että hei siirtäkääpäs nämä Dappine tänne Tron-alustalle, ja tätähän on myös tehty, esimerkiksi Binance on myös houkutellut Ethereumista, eli tiettyjä etuja on myös tässä, solidity on paljon, ja sitten EOS taas käyttää C++, se on taas monille tuttu. Eli jokainen platform lähestyy vähän tätä eri tavalla. Ja sel selkeä mitään sellaisia aivan niin kuin älyttömän dramaattisia eroja, eli loppujen lopuksi kuitenkin on kyse siitä, että mikä platform onnistuu houkuttelemaan eniten sovelluskehittäjä, ja mihin luodaan ne killer-appit, ja mikään ei ole tällä hetkellä sillä tavalla erottunut muutkin, että Ethereum on tietysti tuon historiansa kautta, se on vanhin, se on kukkulan kuningas, se on arvoltaan yhtä paljon kuin kaikki muut nämä platformit yhteensä, mutta Ethereuminkin menestys riippuu siitä, että miten tuo 2.0 versio nyt saadaan ulos. Voit lukea tästä lisää ethereum oppasta Eli pääseekö Ethereum teknisesti nyt samalle tasolle kuin muut, ja jos se sitten pääsee, niin se on sitten varmasti vielä monta monta vuotta ylivoimainen, mutta jos Ethereum Sessit on 2.0 versionsa, mikä on viivästynyt, kuten Cardanokin, niin sitten Cardano ja nämä, nämä muut kolmen sukupolven platformit voivat alkaa ottaa sitten markkinaosuuksia. No pohditaan sitten vielä Cardano hieman sijoituskohteena. Tässä onkin tullut jo nämä kaksi tärkeää teemaa läpi mielestäni aika hyvin, eli Cardanolla on tosiaan pitkä takamatka verrattuna näihin muihin kolmen sukupolven kilpailijoihin, Tuossa tuli juuri tuossa vertailussa sitä, että mikä on tuo Ethereumin tilanne, miten se vaikuttaa tuo 2.0 koko tähän platform-markkinaan. Ja tosiaan nyt eletään kriittisiä hetkiä sen suhteen, että saako Cardano tuon shell version ulos, saa, tuleeko sieltä steikkaus. Ja monien mielestä nyt tämä vuosi 2020 on sitten se make or break Cardanolle. Mielestäni sijoittamis. Sijoittamisen kannalta tilanne on se, että jos sijoitat Cardanoon nyt, niin kyseessä on todellinen lottolappu, on hyvin vaikea sanoa nyt sitten, mitä käy, mutta tuo steikkaus on todellakin suuri asia, koska katso esimerkiksi Tesosta, niin siellä on, olikin jopa 80 prosenttia tokeneista tällä hetkellä lukittu steikkaukseen, ja sillä steikkauksella on suuri merkitys, kun tietysti sitten tokeneita, tokenit ovat pois markkinoilta, niin se vaikuttaa suoraan, että tarjonta on vähemmän, ja on noussut valtavasti nyt tuossa viimeisen vajan vuoden aikana. Eli jos Cardano onnistuu teknisesti, esimerkiksi Coinbase, Ledger alkavat tukea tätä steikkausta, niin se voi olla todella hurja boosti sitten myös tälle ADA-tokenille. Mutta toinen vaihtoehto on sitten katsoa tämä roadmap, sanotaan puoli vuotta tai vuoden eteenpäin, Sekata, että al alkaako tosiaan, ottaako Karanon oikeat askeleet ja sitten tehdä sijoitus, jos näyttää hyvältä. Aloitteleille hyvä paikka esimerkiksi ostaa ADA ja euroilla on iToro Sitten tällaiset perinteiset kryptopörssit Kraken ja Bitrex tarjoavat myös fiat-pareja. tällä hetkellä yleensä aina suosittelen näitä suomalaisia CoinMotion ja Nordcrypto, tai sitten Coinbase, mutta nämä kolme, mikään näistä ei tarjoa vielä tällä hetkellä ADA-tokenia. Binance tarjoaa sitten bitcoineilla, eli voit näistä perinteisistä paikoista, äsken mainitusta, ostaa esimerkiksi eurolla bitcoin, ja sitten siirrät ne bitcoinit Binanceen, ja vaihdat Binanceessa sitten bitcoinit ADA-tokeniin. Tämäkin on yksi vaihtoehto, Binance saa ainakin hyvän kurssin, siellä on hyvä volyymi, ja sitten voit siirtää ADA tokenit Daedalus lompakkoon, mikä on tämän IOHK luoma. Se on äh, Ainakin silloin, kun itse, itse aikoinaan testasin, niin huono puoli on siinä, että se on hyvin raskas käyttää, mutta se on joka tapauksessa tällä hetkellä varmasti niin ykkösvaihtoehto, eli tällainen desktop-lompakko löytyy. Jos haluat pysyä kardannosta perillä, niin seuraa Charles Hoskinson ja IOHK alavia Charles Twitterissä. Ja Karannosta löytyy todella paljon matskua YouTubesta. S yli sata erilaista. Ja sitten myös Hoskinson on ollut mukana todella monissa haastatteluissa. Eli tosiaan kyllä informaatiota löytyy myös englanniksi. Ja toivottavasti tästäkin videosta nyt oli sitten hyötyä. Ja tärkeintä tosiaan seuraa nyt, mitä käy tuon Shellin ja tuon steikkauksen kanssa, ja onnea matkaan, jos aiot sitten ada sijoittaa. Kiitoksia seurasta.